Jauhelihan kuivaaminen. Tässä nyt tietysti kannattaa käyttää mahdollisimman vähärasvasta jauhelihaa raaka-aineena. Tämä on rotukarjan jauhelihaa, 10% rasvaa. Ei muuta kuin jauhelihaa pannulle ja paistamiset käyntiin. Lisätään sitten sipuli, mausteet, suola, mustapippuri, mitä ne haluaa käyttää, ja paistetaan jauheliha kuivaksi. Sitten kun liha on paistettu kuivaksi, niin annetaan se hetken aikaa jäähtyä ja siirretään se sitten tuonne kuivuriin. Kuivaushommat alkaa olemaan valmiina. Kanat on ollut semmoinen 12 tuntia. Kuivasi ihan rapeeksi. Ainakin varmasti kuivaa. Jauhelia on ollut tuossa yli 10 tuntia. Sekin on ihan tämmöistä rapeeta. Riittävän kuivaa. Edellinen satsi viime vuonna kuivasin, niin se oli melkein vuoden vanha, niin oli ihan hyvää jauhelihaa vielä. Tämmöistä rapeeta. Ja on kyllä hyvä. Niin kyllä jotakin raksuja.